Jaha. Kello on lyö luokkaa hieman jo ylikin, joten jatketaan hommaa varmasti Erikin puheenvuoron kahvin jälkeen kohtalaisesti pitää olo itse kullakin, mikä on varmasti hyvä lähtökohta tulevaa workshopia ajatellen, mutta sitä ennen vielä yksi puheenvuoro ja tosiaan Rannikkopajan työpajajohtaja Virpi Jönsson tulee kertomaan hieman työpajat nuorten asialla otsikon alla ja tervetuloa Virpi. Kiitoksia. Joo, hyvää iltapäivää nyt arvoisa Tulevaisuuden Forumin yleisö. Ja tosiaan mun nimi on Virpi Jönsson ja työpajajohtaja Rannikkopajoilta. Ja olen tuolta Kotkasta tulossa. Tulin eilen jo Vaasaan, mutta on pitkä matka. Ja lähden sitten junalla tuonne takaisin Kotkaan ja arvatkaa mitä 4 junalla. Eli ekaksi Riihimäelle ja sitten paikallisella sitten Lahteen ja taas sieltä Lahdesta Kouvolaan ja taas köyhään sitten paikallisella Kotkaan. Ja silloin 10:30 aikaa, kun laitatte silmät kiinni, niin mä oon vielä junassa. Mutta oli tosi hienoa, että mä sain kutsun tänne foorumiin. Mä tiedän, että Etelä-Pohjanmaa ja oikeastaan Pohjanmaa on tullut kovasti hyvää pajatoiminnasta. Ja tämän päivän kun kuuntelen, niin tosi mielenkiintoista ja te teette hyvää työtä täällä näin. Ja mä tässä omassa esityksessäni kerron nyt sitten pääasiassa vähän sitä Rannikkopajojen näkökulmasta ja peilaan pikkusen sitä hallitusohjelmaa. Tuossa sanon Saila, että otti tämän pajatson kokonaan ja melkein tyhjensi sen, mutta mä sivuttelen vähän niitä hallitusohjelman asioita, mutta mä oon peilannut sitten käytännössä näitä asioita. Et voitte ottaa sitten vinkkiä tai näistä, mitä me ollaan siellä tehty, niin sitten täällä suunnitelmissa. Ja tosiaan toi Helka sanoi, että kerron vähän mun taustaani. Eli mä oon työskennellyt nuorisotyössä, sitten mä oon ollut oppilashuollossa, sitten mä oon ollut opettajapuolella ja nyt tää työpajatoiminta on silleen kivasti limittäytynyt, että nyt mä teen niitä kaikkia. Ja mun koulutuskin on sitten, mä oon nuorison tutkinto, mulla on sosionomitutkinto ja nyt mulla on tässä vähän aikaa sitten niin ylempi ammattikorkeakoulututkinto terveyden edistämisessä ohjelmassa. Eli mulla on ihan laaja-alainen tällainen näkemyskin tässä asiassa. Ja tässä alussa lähdetään esittelemään tätä meidän Rannikkopajojen toimintaa. Eli jos ei kukaan tiedä, missä se Rannikkopajat on, niin se on tuolla ihan Kaakun kulmalla. Eli Rannikkopajat on 2007 perustettu. Kotkan, Haminan, Pyhtään, Virolahden ja Miehikkälän pajat yhdistyi ja me mentiin tuonne koulutuskuntayhtymän alueelle. Historiaa sille, että 87 on Kotkan pajat perustettu ja nämä muut pajat on 95. Miehikkälässä ei periaatteessa ollut pajatoimintaa, mutta nyt on. Eli pitkä historiakin toisaalta siellä alueella tässä pajatoiminnassa. Ja nyt tämä on laajentunut tällä 5 kunnan alueella. Ja tämä koulutuskuntayhtymä on perustettu 2006 ja me tultiin 2007 tämä koulutuskuntayhtymä. Eli koulutuskuntayhtymässä on kuntien edustajat ja Rannikkopajoilla on taas oma ohjausryhmä ja me ollaan tehty näiden kuntien kanssa pajasopimukset ostopalvelusysteemillä. Ja ne sopimukset oli ekaksi 1,5 vuotta, mutta nyt me ollaan saatu sitten heti sen 1,5 vuoden jälkeen niin toistaiseksi. Eli kun puhutaan tästä vakinaistamisesta, niin se tuo sitten pohjaa tänne koko systeemille. Ja meillä on nuorten työpajatoimintaa ja etsivää nuorisotyötä tämän 5 kunnan alueella. Ja tämä on silleen kiva, että nämä nuoret liikkuu nämä 5 kunnan alueella, koska se on samalla koulutusaluekin, eli siellä on ammatillinen koulutus, aikuiskoulutus ja muu. Eli me tehdään sitä valmennusta, eri valmennusta ja tätä mitä puhuttiin tänäänkin. Meillä on 9 ammatillista pajalinjaa, eli tarkoittaa sitä, että nämä tekstiili, puu, digitaalinen pienpaino ja niin edespäin. Et 9 linjaa. Sitten meillä on kuntouttavaa työtoimintaa, joka on tuossa Haminassa ja Kotkassa tehty sopimus ja Virolahdella tulee kaikki nuoret, koska siellä on niitä peräkammarin poikia ja
niitä vasta sitten kun pellot on kynnetty, niin sitten alkaa löytyä, että sinne pajalle. Ne ei ilmoittanut mihinkään. Sitten meillä on tällainen starttipajatoiminta, tämä on aika uusi, tästä mä kerron vähän tarkemmin tänään. Eli just että opintojen keskeltä vaarassa keskeyttää. Eli kun meillä ei ollut sitä alle 17-vuotiaiden paikkaa, mikä niitä sijoittaa, niin kehiteltiin tämmöinen näin. Etsivää nuorisotyötä, meillä on 3 etsivää. Sitten on tätä työhönvalmennusta yrityksiin, eli yritysetsivät. Meillä on ollut oikeastaan 2003 lähtien kummitystoimintaa, mutta nyt sitten tehostettu tätä yrityksiin systeemiä, mitä vähän kerron myöhemmin myös. Meillä on tätä koulutus- ja oppisopimusta, eli tästä kun puhuttiin tästä Tainan MAST-sopimuksesta, niin meillä on nimeltään koulutussopimus, vähän samalla tyyppisenä mitä tuolla Varsinais-Suomessakin. Oikeastaan se on muotoutunut paremmaksi se meidän versio. Se on mennyt tuolta Tampereen kautta sinne Turkuun ja me kävi tuossa keväällä meidän toimintaa tutustumassa ja paranneltiin näitä asioita tälleen benchmark-tavalla. Sitten meillä on pajakoulua eli peruskoulun suorittaneita, eli meillä on Haminassa tämä peruskoulun suorittaminen vaan, koska Kotkassa on hyvin järjestetty, siellä on sosiaalipuolen topparoikkakoulu ja ysiluokkaa suorittavat ja sitten on koulupaja, mikä on koulun alla. Eli siellä ei ole tarvista ollut, mutta Haminassa tehtiin tällainen. Osan aikaa pajalla ja osan aikaa siellä aseman koululla Haminassa. Meillä on kummitystoimintaa on tosiaan 2003 lähtien ja kansainvälinen toiminta meillä on ollut vilkasta. Meillä on Leonardo da Vinci liikkuvuushankkeesta ollut joka vuosi jonnekin päin lähtiöitä. Ja ollaan oltu Itävallassa sellaisessa laatupalkintokilpailussa, niin 3 parhaan joukkoon päästiin ja oli semmoinen hieno gala-ilta ja valitettavasti ei voitettu, mutta varmaan 3 parhaan joukossa oltiin. Tässä kategoriassa oli vastavalmistuneita lääkäreitä, että vähän niin kuin huono niin kuin vasta, kun meillä oli työttömiä nuoria. Vuonna 2010 meillä on ollut 223 nuorta, joista palkkatuella 105. Eli meillähän on aika paljon sitä palkkatuella, että kunnat satsaa siihen rahoitusta. Ja tämä on ollut hyvä meidän alueella, tosi hyvä, koska se on just se ensimmäinen työpaikka niille ja tosiaan rahaa saavat sitten siitä omaan elämisensä, kun ovat töissä. Ja etsivä työ eli Finders, niin viime vuonna meillä oli 87 nuorta, josta 12 konsultaatioa, eli tarkoittaa jotain puhelin tai joku muu asian juttu, mitä ollaan konsultoitu. Eli noin 300, nyt tänä vuonna tulee enemmän, koska meillä on 3 etsivää, niin 350 nuorta harvoidaan siltä alueelta. Ja kun ajatellaan, että meillä on noin 700-800 nuorta työttömänä tällä alueella, niin me sanotaan melkein puolet harukoidaan sen alueen nuorista. Tuolla koulutuskuntayhtymässä on noin 6000 opiskelijaa, perusopetuksessa on 2,5, sitten aikuiskoulutuksessa ja oppisopimuksessa noin 4000. Tämä ei hyperlinkki toiminut, mä otan täältä meidän organisaatiokaavion. Eli tuossa on se koulutuskuntayhtymä, eli siinä on 3 tulosyksikköä ja kuten huomaatte, niin me ollaan ihan tasavertaisia ammatillisen peruskoulutuksen ja ammatillisen aikuiskoulutuksen kanssa. Eli omana tulosyksikkönä, koska me tehtiin sellainen sopimus kuntien kanssa, että meidän rahat ei mene sekaisin tänne koulutuksen puolelle, vaan meidän rahoitukset on sitten omana. Koska he saavat erilaista rahoitusta ja me saadaan erilaista rahoitusta tähän toimintaan. Ja sitten on tukipalvelut, me saadaan henkilöstöpalveluja, kaikki tukipalveluja, meillä on yhteistä menee tämä projekti ja tällaiset opiskelijahuoltosysteemit läpi tämän tulosyksiköiden, niin saadaan niitä palveluja ja tehdään yhteistyötä. Tuolla ammatillisen koulutuksen sisällä on sitten oppisopimuskin. Ja me tehdään yhtymähallitukseen ihan samalla tavalla kuin nämä apulaisrehtoritkin, niin pykäliä ja päättää näistä asioista, mutta meillä on sitten vielä Rannekopalla oma ohjausryhmä. Tämä on kuntien edustaja ja moniammatillinen
edistää kaikissa asioissa. Mutta kuten huomaatte, tässä on punaisella ne, jotka on johtoryhmässä, eli mä olen yksi EKAMin johtoryhmän jäsen ja vaikutan myös sillä alueella koko tämän oppilaitoksen asioissa. Otetaan myös nyt pajatoiminta edustajana jonnekin, myös koko EKAMin edustajana toimii myös. Että siellä kun johtoryhmässä päätetään johonkin edustusta, niin voi olla nyt näin. Ja meidän just henkilöstö on näissä kaikissa muissakin ryhmissä, eli opiskelijahuoltopalvelusta, tässä kerrottiin, että oli hienosti päästy opiskelijahuoltopalveluun, niin meillä on KV-tiimissä edustusta. Mä itse vedin laatu- ja toimintajärjestelmää 2 vuotta otona ja siinä on nyt suunnittelupäällikkö, joka vettä jatkaa ja ollaan hyvin tiivisti siinäkin mukana. Meillä on jokaisen yksikköllä oma laaturyhmä, myös meidän pajoilla. Sitten me tukipalveluita saadaan tosi hyvin ja henkilöstöpäällikkö tietää asioista, että saadaan näistä niin koko ajan konsultaatioapua. Ja mä pikkusen kerron tästä hallitusohjelmasta, mutta menen nopeasti, koska tässä nyt on tullut näitä hallitusohjelman asioita. Eli painopistealueethan oli tämä köyhyyden ja eriarvoisuuden syrjäytymisen vähentäminen, eli siihen myös on aika paljon asioita, mitä mä kerron, mitä käytännössä tehdään. Tuossa 2. ei paljon vaikuta, mutta 3. sitten jonkun verran. Ja siellähän luvattiin sen hallitusohjelmassa, että jokaiselle peruskoulun päättäjälle nuorelle taataan koulutuspaikkaa ja niin edespäin työpaja. Ja siellä just niitä koulupudokkaisiin puututaan, niin kuin tässä just Eerikki kertoi. Siellä on myös tämä, mä laitoin tämän opinto-ohjauksen peruskoulun päättövaiheessa vahvistetaan. Meillä on EKAMissa sellainen iso ryhmä, missä sen alueen peruskoulun ja lukion ja ammattikoulun kaikki opinnonohjaajat, oppilashuollon porukat tapaavat keväällä ja syksyllä. Ja me mietitään yhdessä, mihin ne nuoret menevät, mihin sijoittuvat, kuinka paljon jää ulkopuolelle, ja ne ohjautuu suoraan sitten meille pajoille ja etsiville. Tämä on silleen niin on ihan kiva, että tässä niin vahvistetaan, mutta sitten tämmöistä yhteistyötäkin voidaan tehdä sen vahvistamisen hyödyksi. Ja sitten tämä tietysti tämä yhteiskuntatakuu juttu. Ja sitten tämä, mikä niin aika paljon minunkin liippaa tässä työssäni, eli toisen asteen kanssa suorittaa näitä oppilaitoksessa, oppisopimuksella tai näyttöllä tai työpajatoiminnassa tai näitä yhdistäen. Ja kerronkin näistä asioista sitten konkreettisesti, miten me ollaan yhdistetty. Ja sitten tämä työvaltainen oppimisympäristö, että sitä me ollaan nyt kehittämässä, eli meidän ammatillisen perusopetuksen apulaisrehtori just heitti, että voitaisiin just vähän tämmöinen tuotantokoulu-tyyppinen vielä niin kuin miettiä lisäksi. Että se on nyt sitten vielä alla, mietitään alla tässä näin lähiaikoina. Ja tämä oppisopimusasia tulee paljon siellä esillä hallitusohjelmassa ja mekin ollaan sitten vahvistettu sitä oppisopimusta tuolla pajoilla. Ja siellä on nämä etsivät työ. Nämä mietityttää, että nuorten työtoimintaa kehitetään. Mitä kehitetään? Oletteko te saanut selville vähän tätä sanaa, että mitä se tarkoittaa? Mutta se voi olla monimuotoinen ja varmaan semmoinen innovatiivinen nyt tässä jatkossa. Ja työttömyyttä vähennetään. Tätä viimeistä siihen en kommentoisi ja löysin tällaisen lauseen, että mitä se tarkoittaa. Se on koulutuskuntayhtymän alla toimin, mutta sitten järjestöjen, eli meilläkin alueella on SOTEC-järjestö, joka vähän toimii nuorten kanssa projektimuotoisesti, että mitä se tarkoittaa, tai joku on täällä on tietysti tällä alueella. Pikkusen laitoin poimintoja, mitä tuolla budjettiesityksessä, tuosta raha-asiasta oli puhettakin, mutta sen takia tuo työministeri Lauri Ihalaisen asioita seuraa hyvin tarkasti. Hän kävi viimeisenä vuonna, kun oli SAK-puheenjohtaja, niin meillä työpaikkakäynnillä. Eli kysyin Laurilta, että oletko käynyt koskaan pajalla. Sanoin, että ei ole. Että ehkä hän muisteli, että Keski-Suomessa saatoin käydä jossain pienellä pajalla. Tietääkö kukaan? En tiedä. Varmaan tietää. Mutta
Hän oli tunnin vierailulla, tai oli varattu tunti, mutta oli 2 tuntia, ja väitän, että Lauri Ihalainen kyllä pitäisi tietää jotakin pajatoiminnasta. Hän välttämättä halusi meidän keittiöpajan tekemän nuorten keittokirjan. Se oli yritysyhteistyössä tehty, eli pajalaisten oma keittokirja, ja hän otti sen mukaansa. Siinä kerrotaan, mitä pajatoiminta on ja mikä tämä projekti on ollut. Se on sellainen yrittäjyysprokkis, ja sen tuotoksena syntyi tämmöinen pajalaisten keittokirja. Mutta pian tästä en nyt tarkempaa kuin on ollut noista. Myös työpajayhdistyksen viesti on huolestunut, eli kuntien rahoituksia vähennetään ja supistuu pajatoimintaa. Että kyllähän sitä niin kun nyt itsekin miettii näiden rahoitusten kanssa, että miten sitä tehdään. Meillä on Kotkassa sellainen vitsi, että kun jalkapalloilla ja Teemu Pukki siirrosta kasvattajajärjestö saa rahaa, KTP, niin eiköhän se pajalaisetkin pitää, kun sijoittuu, niin saisi pajaankin sellaista kasvattajajärjestöjen rahoitusta. Kun tässä puhuttiin rahoituksesta, niin tuli mieleen, että voisin tällaistakin ehdottaa. Kaikki sijoittaneet nuoret hyvin, niin tulisi vähän rahaakin. Oikeastaan nyt lähden tästä käytännön juttuihin, eli periaatteessa me ollaan siellä hyvin siellä välimaastossa, eli nuorten asialla. Eli sopivasti tuolla työelämän peruskoulutuksen ja ammatillisen koulutuksen välillä, että pystytään niiden toimimaan siellä. Eli se lähtökohtahan on tosi hyvä. Ja me ollaan tuolla EKAMissa mietitty, että miten tällä alueella me EKAMI ja rannikkopajat vastaamme syrjäytymisen ehkäisyyn ja osallisuuden lisäämiseen. Me koottiin meidän rehtorin kanssa yhteen tilaisuuteen tämmöistä listausta, niin huomattiin, että tällä alueella me aika paljon toimitaan näiden nuorten hyväksi. Että oikeastaan eniten koko sillä alueella. Et kun tuossa luettelee EKAMinkin, meillä on opiskelijapsykologi, on nuoriso-ohjaaja ja sitten on näitä hoiksattuja on nykyään noin 400, että kyllä kaikenlaisia keinoja tehdään. Ammattistartti on aloittanut nyt 3 ryhmää, että kaiken näköistä toimintaa tällä alueella. Tänne toisella asteen EKAMille hakee ensisijaisesti noin 70% alueen nuorista ja noin 30% menee lukioon. Ensisijaisia hakijoita. Meillä on kova tunku sinne, niin että paikkoja ei ollut syksyllä paljon vapaana. Ehkä se tekee sekin, että Kymenlaakso ja Etelä-Karjalan alueella on metsäpuolelta työpaikkoja hävinnyt 11 000. Eli Kymenlaaksossa noin 6 000 työpaikkaa. Että kovia tulee kokemaan, että viimeinen Myllykoski vaikuttaa ihan varmasti. Sitten työpajat on myös näissä nivelvaiheissa. Eli just tähän köyhyyteen, eriarvoisuuteen ja syrjäytymisen vähentämiseen vastataan. Ja me tuolla vastataan tuonne ensimmäiseen lokeroon, eli meillä on tiedonsiirto, eli mä puhun, että me tavataan oppilashuollon porukan kanssa, opinnonohjaajien kanssa keväällä ja syksyllä. Meillä on nyt perjantaina taas sellainen saattotori, missä me katsotaan yhdessä, että minne nuoret on mennyt, kuinka paljon tipahtanut. Ja ne suoraan ohjataan sitten etsiville ja pajalle tai meidän starttipajalle tai johonkin niin vaan. Et siellä on hyvä yhteistyö. Ja tämä on ollut pitkään, että siellä on sellainen vastaava opinnonohjaaja, joka on tässä EKAMissa, joka on vastannut tästä koko koolle kutsumisesta. Niillä on yhteisiä koulutuksia ollut pitkään ja tapaamisia. Ja se on kehittynyt siinä. Ja sitten on tässä muutama vuosi sitten me yhdessä pajatoiminnan kanssa, me on onnistuva OPIC-hanke, niin tehtiin tämmöinen tiedonsiirtolomake, kun kaikilla kunnilla ei ollut, eli voidaan tietoja luovuttaa. Etsivä työ tietysti on näissä kaikissa nivelvaiheissa. Ja nythän meillä oli sitten yhtymähallituksesta ja rannikkopajat hoitaa tämän henkilöstörekisterin ja tehdään tietosuojaselvitys. Ja kunnat on hyväksynyt sen. Haminassa on tosiaan tämä pajakoulu ja peruskoulun puolelta voit suorittaa. Siellä on muutamia opiskelijoita aina kerrallaan. Siellä on erityisopettaja, joka hoitaa tätä systeemiä. Ja sitten pajalla osittain mukanakin toiminnassa. Osan aikaa siellä koululla ja osan aikaa pajalla tekee. Ja se on todettu hyväksi systeemiksi, että me jatketaan sitä.
Tästä starttipajatoiminnasta kerron vähän lisää tuossa kohta. Tosiaan meillä on tämä koulutussopimussysteemi ja oppisopimussysteemi. Koulutussopimussysteeminä meillä on just ostopalvelu EKAMin kanssa. Vähintään 10 nuorta tehdään siirtona sinne pajalle. Just joku on keskeyttänyt tai joku muu-ongelma tai niin kun ei opinnot suju, mutta silloin ei tipahda sieltä EKAMin kirjoilta, vaan siirtyy joustavasti pajalle ja takaisin sitten sinne opintoihin. Joko sinne samaan tai johonkin muuhun. Ja varmaan samantyyppistä kuin tuossa Turussakin, Turun alueella on. Oppisopimusta me ollaan lisätty. Meillä on pajoilla 5-6 paikkaa nyt tällä hetkellä oppisopimuslaisia eri pajoilla. Media-assistenttia suorittaa ynnä muuta, suurtalouskokkia ynnä muuta tällaista näin. Se on todettu tosi hyväksi. Nämä TOTSut tarkoittaa sitä, että me tehtiin 2009 tammikuussa yhtymähallitus hyväksy meidän TOTSut, eli toteutussuunnitelmat. Ne on niiden opetussuunnitelmien mukaan tehty, eli just tätä näin, mitä tänään on puhuttu, että voidaan käyttää opetussuunnitelmia hyödyksi. Ja nyt kun on uudet opetussuunnitelmat päivitetty, meillä on ammatillisella koulutuksella yhtymähallitus hyväksynyt ne, niin me aletaan päivittää nyt uudestaan näitä meidän TOTSuja. Että tämä ei ole lopu siihen, että ne on tehty ja sitten vaan, että tästä me lähdetään, mutta kyllä niitä pitää koko ajan päivittää. Ja tosiaan aika hyvin käytetään hyödyksi niitä, eli esimerkiksi toi Paja-koulun opettajakin käyttää niitä erityisopettajia hyödyksi niitä toteutussuunnitelmia. No sitten meillä on näitä työssäoppimisjaksoja ja näyttöjä, mitä tässä tänäänkin puhuttiin, että otetaan joko oppisopimuksena, koulutussopimuksena, mutta erikseenkin vielä. Ja sitten tuonne viimeiseen työelämän vaiheeseen, eli meillä oli niitä ammatillisia pajoja, eli se on sitä perustoimintaa. Meillä on puolet peruskoulun käynnitä, puolet suurin piirtein ammatillisen koulutuksen käynnitä, ehkä varmaan sen työttömyyden takia. Ja sitten on kuntouttavaa toimintaa ostopalveluna. Ja sitten tämä, mistä tänään on kovasti puhuttu, on tämä yrityksiin suuntautuminen, eli työhönvalmennus. Meillä on tämmöisiä, sanotaan YRVAX tai yritysyhteistyötekijöissä. Meillä on 2 henkilöä, jotka on tässä mukana. Eli oikeastaan se alkoi silloin, kun 2003 tuli se laki voimaan, että voidaan sijoittaa sieltä pajalta sinne yritykseen joskus aikaa, niin me ollaan kummiyrityksiä. Me luultiin, että sillä Kotkan alueella on isoja yrityksiä, nehän ottaa kiljuen niitä nuoria sinne yritykseen harjoitteluun viikko, 2, mutta ei käynytkään niin, vaan ne pienet yritykset halusivat niitä. Ja ne kokee sen, että ne tarvii niitä, mutta niillä ei ole aikaa tehdä niitä papereita ja muuta kaikkea, niin sitten meiltä tulee se tuki sieltä yritykselle että sen nuorelle. Ja sitten viime vuonna nousi, 2009 oikeastaan nousi jo se nuorten työttömyys alle 25-vuotiaiden tuolla Kotkan alueella huimasti, melkein puolella, niin sitten Kotkan kaupungin hallitus teki päätöksen, että me saatiin 100 000 € lisää rahaa tähän nuorta ei jätetä hankkeeseen. Eli me ollaan sijoitettu nuoria sinne yritykseen kuukaudessa 2 palkkatuella ja harjoittelijaksi ja muissa. Ja sitten ne on jatkanut siellä sitten yrityksessä toimintaa tai työtä. Viime vuonna oli tosiaan se nuorten jätehankkeessa 35 nuorta, joista 25 sijoittui niihin yrityksiin. 22 yrityksiä ja sitten muut oli sitten niin kuin koulutuksen enemmäkseen. Ja sitten meillä on tällainen uusi hanke kuin nuorten uusien mahdollisuuksien tori. Eli tämmöinen kun yllätetään yhdessä yhteiskunta, eli yritysjohtajat on perustanut tällaisen 2007 ryhmän. Ja he, tämä uusi teema heillä oli nyt sitten, että nuorten työttömyyteen puututtaisiin ja kehitettäisiin tällainen yritysten ja nuorten yhteinen väylä, miten nuoret saataisiin työllistymään sen yrityksiin. Kotkassa yksi yrittäjä on tässä mukana tässä ryhmässä ja hän otti sitten Kotkan mukaan. Eli tässä on 5
kuntaa, kaupunkia, 4 kaupunkia Kotkan lisäksi, eli Huittinen, Kuopio, Uusikaupunki, Vantaa ja Kotka. Ja tosiaan tässä ajatuksena on, että annettaisiin nuorelle noin 2 kuukauden positiivinen kokemus siellä yrityksessä, että se on se tavoitteena. Me on tehty tällainen onnistuneen työelämän kokemuksen kriteerit ennen työn alkamista ja työjakson aikana. Eli me katsotaan sitä asiaa yrityksen kannalta että sen nuoren kannalta. Meillä on kaksi työntekijää tällä hetkellä siinä, niin että hankekoordinaattori katsoo sen yrityksen kannalta ja meidän pajojen yksilövalmentaja katsoo sitten sen nuoren kannalta sitä asiaa. Ja meillä oli tässä keväällä oikeastaan käynnistettiin, meillä oli iso tapahtuma tässä elokuun lopussa, eli me lähetettiin 3000 yrityksille sillä alueella kirjeet. Meidän kaupunginjohtaja, Kursorin, kauppakamarin ja muun johtajat allekirjoitti sen ja ne haastoi nämä yritykset työllistämään näitä nuoria. Ja kaikille työttömille nuorille lähetettiin kutsu, 600 nuorta siellä Kotkan alueella. Tämä on niin Kotkan on mukana, tässä nyt puhutaan, kun rannikkopaat on 5 kuntaa, niin puhutaan Kotkasta. Katsotaan lähteekö muut kunnat mukaan. Ne tapas siellä rekrytointipäivällä ja me saatiin sinne noin 30 yritystä. Ja sitten sähköisesti tuli viestiä 20 yritykseltä ja sitten nuoria tuli noin 80 nuorta, siis 600, mutta sitten meillä oli pajanuoria mukana siellä myös tutustumassa, että noin 100 nuorta oli sitten siellä. Niin, että huomaatte, että kuinka vaikeaa on niin kuin saada näitä niin kuin kiinnostumaan, mutta me ajatellaan, että pikkuhiljalleen. Ja yrittäjät on kiireisiä, että täytyy miettiä, että millä tavalla niitä yrittäjiä sitten lähestyy. Mutta meillä on hienosti siinä Kursorin ja kauppakamarin mukana, jolla on kaikki rekisteri näistä yrityksistä, että se auttaa tässä hommassa ja on ohjausryhmässä mukana. Ja sitten tietysti tuettua oppisopimusta puhuttiin tässä jo aikaisemminkin sitä, että nuoret sijoittuu sen pajajakson jälkeen. Tai sitten me ohjataan myös tuettuun oppisopimuksia ja otetaan näitä nuoria siellä yrityksessä. Sitten tuosta starttipajasta otan esimerkin vähän tarkemmin. Eli meillä on luova projekti, joka on EAS-rahoitteinen. 2008 aloitettiin lopussa. Meillä on siinä kumppanina Omni ja Espoon pajat ja Hope Hyvinkään pajat. Ja meillä perustettiin starttipaja ja Hopeen perustettiin työpajakoulu, joka suorittaa peruskoulun opintoja. Ja sitten meillä oli yhteisiä asioita, tällaisia verkostoituminen, laatutyö, vertaisoppiminen ynnä muuta. Mutta tämä starttipaja on sitten tähän rannikkopajalle perustettu. Eli nuoret on 6 tuntia päivässä 5 päivänä viikossa. Se on 10 kuukautta siellä starttipajalla. Eli periaatteessa aika pitkälle mitä opiskelijatkin on. Ja sisältönä on opiskeluvalmennusten opiskelijan ohjausta, on työelämän ja ammatteihin koulutukseen perehtymistä ja sitten elämänhallinnan arkielämän taitoja opetellaan. Nämä on varmaan tuttuja tämmöisiä toimintoja, mitä työkin jossain elämänhallinnan koulutuksessa teette, erilaisia. Ja sitten on ryhmätyö ja vuorovaikutustaidot ja muut suoritukset, esimerkiksi tällaiset EA-hygieniapassi. Meillä on hyvin pitkälle ammattistartin opettajan kanssa tässä yhteistyötä ja ammattistartin opetussuunnitelman kanssa tehdään yhteistä asioita. Lisäksi on mahdollista oppilaitoksen opettajan kanssa suorittaa näitä täydentäviä opintoja ja ammatillisen tutkinnon. Peruskoulun numeroita on jonkun verran korotettu ja yleensä suorittaa perustietojen ja taitojen vahvistamista. Ja tuloksena oli sitten tämmöinen starttipajatoiminta. Ja tuossa on niitä tuloksia, että ne kielet ja matikka, jotka oli kaikkein keljumpia, niitä suoritettiin kaikkein eniten. Mutta kaikki näistä on jotenkin sijoittunut. Muutama aloitti 2008 tästä porukasta.
mutta tosi hyviä tuloksia. Ja miksi tällainen nykyinen toimintamuoto? Eli me vastataan just näihin syrjäytymiseen, ilman toisen asteen koulutuspaikkaa, parannetaan valmiuksia, koulutuksen pääsyä. Sitten tämä, että alle 17-vuotiailla on jotain mahdollisuuksia ja pajoillekin voi sijoittua. Ja taustalla on näitä, mitä tänäänkin on ollut koulutusta ja muuta. Ja sitten annetaan sitä yksilöllistä tukea. Ja tosiaan näillä on aika pitkälle ollut niitä negatiivisia koulutuskokemuksia. Ja ei ollut motivaatiota. Ja tuloksista se, että on ollut parempia, mitä me odotettiin. Ja pajajakson jälkeen on siirrytty opintoja opinnoissa pysytty. Ja siinä oli kiva, kun me ollaan sitten samassa ekamissa, niin pystytään näin kommunikoimaan opettajienkin kanssa. Ja nuoret on sitoutunut starttipäivätoimintaan, vähän poissaoloja ja palaute on ollut erinomaista. Ja tämä ES-rahoitteinen projekti loppui tässä kesäkuun lopussa, eli kunnat lähti rahoittamaan sitä. Eli se jatkuu. Eli tosi hyvä. Sitten lähdetään tähän perusmalliin, eli meillä on se ammatilliset pajat, meillä on perehdyttämistä, ryhmäyttämistä, eli just sitä yhteisöllisyyttä, toiminnallisuutta. On henkilökohtaista suunnitelmaa, niin kuin kaikilla muillakin on ollut alku ja väli ja loppu. Meillä on tuollainen pajabarometrikin vielä, missä on työn, elämänhallinnan ja oman kokemuksen palaute. Sitten meillä on tällaista kehitelty erilaisia yksilöllisiä tukia. Meillä on voimaannuttavaa valokuvausta muutamille, 13 nuorelle viime vuonna tehtiin. Siinä on ollut sitten hyviä tuloksia. Yksi ohjaaja harrastaa valokuvausta, niin käytetty tätä menetelmää, hän on käynyt koulutusta. Ja nyt tässä elokuussa käytettiin myös henkilökunnalle tätä voimaannuttavaa valokuvausta. Ihan mielenkiintoista. Ja tietysti on jokaisella näitä kurssia, koulutuksia, infotilaisuuksia. Näistä nyt ei varmaan sellaista erityistä. Meillä on tuo perehdyttäminen ja ryhmäyttäminen eikä sellainen aika pitkälle. Meillä on ohjaajan perehdyttämisopas, nuorten perehdyttämisopas. Siellä on hyvin tarkkaan työturvallisuudet ynnä muut. Meillä on ryhmäyttämispäiviä, useampia pajakohtaisia koko rannikkopajat. Siihen osallisuuteen ja yhteisöllisyyteen panostetaan hyvin pitkälle. Sitten osallistavaa meillä on laadunarviointi, eli meillä on 3 laadunarviointia ollut. Ja 2005 osallistui kyllä pilotointiin silloin STL:n pilottiprojektiin. Mutta nuoret osallistuivat näihin arviointiin. Ne osallistuu henkilökohtaiseen suunnitteluun, pajasuunnitelmiin, suunnittelupäiviin, ohjausryhmän kokouksiin. Eli meillä on joka tasolla niitä nuoria. Me osallistutaan joka tasolla meidän toimintaan. Ne pääsee vaikuttamaan siihen. Vaikuttavuutta meillä on tosiaan, me ollaan tehty 2 arviointia, STL ja EFM. Ja me jatketaan sitä niin, että me ollaan tehty vertaisarviointisopimus Hopen ja Omnian kanssa. Meillä on tällä hetkellä 5 yhteistä mittaria, mitä me verrataan. Ja nyt varmaan sitten olen pommittanut EPiltä, että me saadaan näitä valtakunnallisia tietoja, koska on tärkeää, että pystytään vertaamaan ja oppimaan toisilleen. Ja joka vuosi meillä on niitä kehittämisprojekteja. Taloudellisia on se, että me ollaan kaikkia näitä, mitä tätä 1 miljoonaa euron juttua puhunut, että menetetään 1 miljoonaa euroa jokaisesta työttömästä nuoresta. Sitten mä oon laskenut kaiken näköisiä, että paljon pajanuori maksaa pajalla ollessa, paljon maksaa peruskoulussa, paljon maksaa, jos on toimeentulotuella asumistuki ja jos on mielenterveysongelmia ja muuta. Mutta toi on ollut sellainen helppo päättäjille, että mitään tekemättömyys maksaa yhteiskunnalle 80 senttiä, pajatoiminta euro. Jos se laittaa selkeästi 20 senttiä lisäpanostusta, niin se saadaan se nuori aktiivisen toimintaan. Tämä on niin yksinkertainen malli, että tämä on mennyt sitten tuonne päähän. Ja verkostossa, tuossa oli kivasti Sailan jutussa myös tämä meidän verkosto, eli me ollaan myös
verkostossa mukana. Meillä on moniammatillinen verkosto. Meillä jokaisella kunnalla on moniammatillinen ohjausryhmä tai ryhmä, ja sitten sieltä on edustaja meidän rannikkopajoilla. Ja meillä on etsivien tukiryhmää. Me on päästy nyt muutama vuosi kun ollaan ollut tuolla Ekamissa, niin me alettiin päästä kaikkiin alueen yhteistyöryhmiin, kastehankeohjelmiin ja muihin. Eli se vaikuttavuus on isossa koulutuskuntayhtymässä, niin päästään helpommin sitten niihin alueen toimintoihin mukaan. Ja meitä kuunnellaan myös. Mutta muutamia asioita sitten sellaisia, mitä jäin miettimään, että mitä voisi vielä edelleen sijoittumista voisi miettiä. Me ollaan laitettu TEMiin viestiä vähän siitä. Vaikuttavuutta pitää kehitellä, vertaisarviointia, käyttää hyödyksi valtakunnallisia tutkimuksia ja tuloksia. Ja meillä oli terveydenhoito, joka valitettavasti jouduttiin tipauttamaan pois, koska rahoitus pieneni, niin tämmöiseen terveydenhoidon palveluihin pitäisi satsata. Maahanmuuttajan nuoret kotouttaminen on tärkeää. Meillä on Kotkan alueella 5000 sellaista eri kieltä puhuvaa kansalaista. Et siellä 15-16-vuotiaat on alueen naisryhmä. Ja sitten tämä työvaltainen juttu tietysti. Mutta tärkeää, mitä tuossa Eerikkikin sanoi, pitää huolta pajahenkilöstöstä. Et meillä on hitsi hyvä ammattitaitoista porukkaa ja niitä pitää kouluttaa ja tukea. Eli kiitos.